No niin, morjestas kaikille. Salis Christian Koiston taas täällä ja nyt löydetään Trake Skate. The Face Skate, mikä sen nimi on, mä en muista. Joku semmonen. Wow. Ei! Dark Slide. Joten nyt mä yritän tehdä temppuja. No sekin ei onnistu. Jos teidän mielessä on hyvä temppu, niin siitä vaan. Joten mä nyt yritän tehdä kaikenlaisia temppuja. Anteeksi, että mä oon kauan hiljaa, koska ei ole mitään sanottu. F-failet. Paitsi et failet ja failet. Tos vois tehdä jotain muita tempuja, kun mä en muista miten ne tehtiin. Mä tietenkin kuvaan näistä tosi paljon kaikenlaisia temppuja. Ja kuvaan tästä paljon, koska mä pelaan sitä. Ai niin! Ja muistakaa, tulee vielä Clash of Clans-videoita. Et jos ootte tykätte pelata, joten kattokaa vaan niitä videoita sitten. Niitä tulee sitten. Tää on vasta harjoittelua. Noin. Nollie. Vastol nollie. Nollie backside. Mä edes jotain, mutta mä muistan, kun mulla oli ihan sairasta. Mä ostin jotain 1000. Ja nyt kohta mä saan sen takas sen 1000. Okei. Miksi mä en ikään muista? Anteeksi, että mä oon taas hiljaa, kun ei oikeesti oo mitään sanottavaa teille. Kun keskittyy noihin tempuiluun, niin ei oikeesti pysty sanoa mitään. Ja vielä kuvaa samaan aikaan.
täysin mitenkään noloa mulle. Joten älkää sit myös nolostako mua. Hei! Miksi en mä pysty tehdä videoita? Siis näitä temppuja. Vaikka tolle edes jotain. Ai, mulla on jo tonne. Vähän yli päällekin. Mä voin sit... Anteeksi sit, että mun naama ei näy, koska mulla on sellainen ohjelma päällä. Mä tykkään drintaa, kun... Mä ymmärrän, että on teidän mies tylsää, mutta kun ei osaa herrasta enää muitakaan temppui. No nollie vaikkapa tai... No nolli... No tää... Anteeksi. No kikli. Vaikka en mä oikeesti osaa sitä. Landrind. Heti kun on alkanut noi trendit, niin ei ole saanut mitään temppuilua. Wow, wow! Ei! Ja jos te tykkäsitte tästä videosta, nostakaa peukut ylös, kertokaa kommenteihin, että mitä temppuja voisi vielä kuvata tällä. Ja muistakaa sitten lähettää jotain terveisiä, siis ei terveisiä kuin jotain. Ja tilatkaa minut tosi paljon ja toivotan teille hyvää päivän jatkoa.